Tervetuloa kansanedustaja Timo Heinonen tänne eduskuntaan mun työhuoneen sohvalle. Mä oon näin opettajaehdokkaana erittäin otettu, että saan opettajaedustajan tähän viereeni kommentoimaan nyt pikkasen koulutuspolitiikkaa. Näinhän on, että kunnissa nyt sote-uudistuksen jälkeen opetuksen ja koulutuspolitiikan rooli korostuu. On tärkeää nähdä se asia niin, että meidän opiskelijat voi hyvin, kaikilla on yhdenvertainen mahdollisuus kouluttautua ja sitten myöskin opetuksessa laatu säilyy. Miten sä kommentoisit tätä sote-uudistuksen vaikutusta kuntien koulutuspolitiikkaan? No tietysti se vie ison osan sieltä, vähän kunnasta riippuen 40–60% lähtee pois soten myötä. Ja silloin ehkä kunnat pystyy keskittymään vielä vahvemmin tähän perheiden juttuun, osaamiseen, sivistykseen. Ja kyllä mun mielestä siellä niin kuin aivan keskiöön nousee se, että me huolehdittaisiin varhaiskasvatuksessa siitä, että on aikaa riittävästi jokaiselle lapselle, on saatavilla tukea, erityistä tukea, kun sitä tarvitaan jo heti siellä 4, 5, 6-vuotiaana. Ja saadaan sieltä eheä polku sinne peruskouluun. Kyllä se siitä mun mielestä lähtee hyvin pitkälle. Ja mä toivon, että kunnissa niin kuin oivalletaan ja ymmärretään se, että koululla on paljon isompikin rooli kuin pelkästään se tiedon päättäminen päähän, vaan se on myös tärkeä toimija esimerkiksi siinä terveyden edistämisessä, että saadaan luotua liikunnallista elämäntapaa ihmisille ja se lähtee usein sieltä lapsista niitä portaita ylöspäin.